Morjesta kaikille, se on Korrella tässä ja tervetuloa seuraavaan uutta Tiny Tina's Wonderlands-videota. Siitä onkin hetki, kun mä oon videon tehnyt, ja totuus on se, että... Tai siis hetki, kun mä oon tehnyt Tiny Tina's Wonderlands-videon, mutta totuus on se, että mun ei ollut tarkoitus tehdä edes uutta videota, mutta mä päätin sitten tehdä, kun mä vaihdoin tän toisen klassin, mikä mulla on käytössä. Elikkäs... Alussa voidaan vähän tarinoida, ihan lyhyesti vain, ei mitään pitkää. Eli silloin, kun Tiny Tina's Wonderlands tuli, niin munhan oli tarkoitus pelata täällä toisella klassilla, mikä mulla on nyt käytössä, eli Stabomancerilla. Ja syy oli hyvinkin yksinkertainen. Mä luin kehittäjien tai pelin sivustolta tietoja niistä klasseista, kun tää peli julkaistiin tai oltiin julkaisemassa. Ja mä tykkäsin siitä, kun sillä on näkymättömyys. Mä oon aina tykännyt pelata hahmoilla, joilla on näkymättömyys. Mä pelasin Borderlands 2:ssa Zerolla, koska sillä oli näkymättömyys, vaikka sen melee-puoli ei nyt ollutkaan niin kovin vahva. Ja sitten mä pelasin Borderlands 3:ssa Flakilla. No se nyt oli ihan sattumaa, että mä valitsin alussa Flakin. Mä en tajunnut sen skilleistä yhtään mitään. Sillä oli kuitenkin näkymättömyys. Se ei ollut melee-pohjainen, se oli Beastmasteri. Se käytti aseita. Mutta se oli hemmetin vahva. Mä dikkasin sitä näkymättömyydestä. Sama juttu tässä pelissä. Sama juttu oikeastaan varmaan tulevissakin Borderlands-peleissä. Eli mä tykkään näkymättömyydestä. Ja no, kun mä sain sitten loppujen lopuksi tämän pelin ilmaiseksi DLC-version, tai siis siinä Chaotic Edition, mikä nyt olikaan nimeltänsä. Siinä tuli DLC-klassi mukana, niin totta kai luonnollisesti mä halusin pelata Blightcallerilla, koska se on DLC-klassi. Ja no... Mulla sitten jossain kohtaa tuli palava halu kokeilla sitä Stabomanceria vielä. Ja mä kompotin sen sitten tämän kanssa, tämän Blightcallerin kanssa, josta tuli sitten hahmon nimeksi, tai siis tämän Fatebakerin nimeksi tuli Blightcaller. Niin se olikin odottaen hyvä kompo. Ja sen takia mä halusin tehdä tämän videon. Koska tämä ei ole yllättäen hyvä, vaan tämä on oikeasti todella hyvä. Toki... Aina voisi statseja parantaa, min maksata ja tälleen, mutta se taas vaatii tosi paljon farmaamista. Mä olen farmannut paljon ja tulen ehkä vielä vähän farmaamaankin tämän videon jälkeenkin. Mutta jossain kohtaa sekin loppuu. Elikkäs, koska me halutaan nytten vetää tämä mahdollisimman vaikealla, me otetaan siis yksi randomisoitu tavallinen kierros tässä. Yritetään tehdä kaikki tehtävät, mitä sinä voi tehdä, ja katsotaan, miten se menee, ja sitten se video loppuu siihen. Ja videossa myös tulen käymään statsit ja aseet läpi kylläkin nopeammin, mitä aikaisemmissa videoissa. Tai aikaisemmassa videossa, en muista, kuinka monessa videossa mä selitin ja kävin statsit läpi, mutta nopeampaa kuitenkin, ei käydä niin tarkkaan niitä läpi. Koska siinä kuluu ihan saatanasti muuten aikaa. Sillä, että ihmiset kuitenkin tajuaa, mitä ne skillit suurin piirtein tekee. Ja sitten... Me lunastetaan mun palkinnot. Jos mä tällä kertaa vaikka voisin käyttää noin kristallit noihin sormuksiin. Joten, tehdään ensimmäiset kuitenkin niin, että koska mun täytyy itse asiassa muuttaa vielä nämä vaikeusasteet. Eli laitetaan nyt vaikka tätä optionsista gameplay, kun mulla nyt on relaxedilla. Laitetaan se ensinnäkin intenseen. Tämän lisäksi pitää vaihtaa vielä chaos level. 100. Luonnollisesti. Ja tässä kohtaa oikeastaan se homma pitäisi olla varmaan aika selvä, että se on päivittynyt se sille intensille, mutta ihan varmuuden vuoksi käydään vielä menun kautta. Noin. Ja nyt meillä tosiaan on se. Pitäisi olla intensä päällä. Mä en nyt tiedä, kuinka paljon se todellisuudessa oikeasti vaikuttaa. Mä oon vetänyt tämän aina balansella. Tuolla lukee, siis pääasiassa tarina ja tälleen. Ja lukee, että you're here to destroy all evil, no matter what a false screaming horde the Punker Master sends your way. Players deal less damage, enemies deal more damage, bonuses to cold and moon orbs drops. Using the correct elemental damage for an enemy matters more. Siinä on syy, minkä takia mä pidän tätä relaxedilla. Sä saat enemmän kultaa ja muun orpseja siitä. Ja se on kaikki, mitä sä saat siitä. Mä mieluummin vedän relaxedilla, jos mä farmaan jotain asioita. Sitten kun mä haluan testata itseäni, mä laitan ton päälle. Tai testata klassia kompoa. Ensinnäkin täytyy muistaa laittaa tämä stickille. Ja
Toivoa, että tämä menee hyvin. Täällä on sitä special eventti nyt, mutta mä en kyllä sitä aio kokeilla. En sitten enää aio tehdä luultavasti videota edes siitä. Tää on normal runi. Niinhän se taisi olla. Random as normal run. Alright. Tästä tulee mielenkiintoista. Eli mä nyt toivon, että mä pystyn keskittyyn tähän taisteluun sen sijaan, että mä keskityn höpöttämiseen, koska se on todella tärkeää keskittyä tähän niin kuin, taisteluun, kun pitää saada mahdollisimman hyviä tuloksia. Okei, okay, here we go. Ja mä otin randomizedin sen takia, että olisi mielenkiintoisempaa itsellekin. Okei. Okay. Täällä mulla ei mitään hajoa, missä tänne tässä kulleja tai muita on, mutta ai ai ai. Joten, teräpäs näin. Otin moni, okei. Okay. Se on tässä ensimmäisessä huoneessa aika helppoa, koska täällä ei oo tota... Täällä tota... Ei oo eliteä. Totta kai me laitetaan elitelle tää sitten kaikki muut huoneet, jos me ollaan pystytään! Oh boy. Pyörä sua vähän. Oi, se! Ei tapahtunut mitään vähän. Et niinku huomaatte, niin koska tää ei ole elite, niin eihän näistä, niin kun, ei näistä ole mitään vastusta tässä ensimmäisessä huoneessa. Ammuksia mun täytyy kyllä ostaa lisää, se on aina se yksi tärkeimmistä asioista. Mun täytyy nyt tota, terveys näin. Noi kyllä ei oikein välitä sähköstä. Ai, mitä? Okei. Okay. Okay. En tiedä mihin kaaduin, en kattonut mun healthiani. Mutta joo, mun pitäisi koko ajan olla liikkeessä mun skillien takia. Okei, okay, täällä on tämmönen, ja se on tässä nurkassa. Nice. Nice, löytyy heti. Ja counterikin tuli siinä tehdyksi. Ja side-objekti epäonnistutti. Mä en edes kattonut ihan rehellisesti sanottuna, mikä mun side-objektive oli. Mun on pakko myöntää se. En yhtään seurannut sitä. Mä en kattonut sitä edes alussa, mikä se oli. Jos se oli joku patsaan puolustus, niin mua kyllä häiritsee nyt tää, mutta ei se varmaan ollut. Mä en tiedä, mahtaako sitä nähdä tässä edes. Ei sitä kyllä taida nähdä. Okei. Okay. Kerätään kaikki kristallit jatkuvan matkaa. Se meni vähän silleen sen osalta pituiksi, mutta shit happens. Ja toi oli ihan oma moka. Ne on tommosia perusmokia, että joo. Unohdetaan nyt vähän tsekata toi, että mikä tehtävä se vaikka perusjuttuja pitäisi olla, mutta oh well. Me otetaan näitä jatkossa, koska näistä saa statseihin boostia. Mä otan mieluummin näitä, koska näistä ei saa muistaakseni jotain parempaa palkintoa tai mitä sitikin saaka. Ja mä otan mieluummin nää statsin boostit hommat ja sitten noi kaikki kiroukset. Se on tärkeää varsinkin, jos tekee pitkiä runeja. Okei, tää on tutumpi paikka. Vähän se. Mikä mun tehtävä on? Destroy statue. Okei, eli mulla oli... No mä en tiedä mikä äskeisessä oli sitä, mutta ei mulla mitään. Oho, on toi aika paljon kestävämpi muuten. Selkeesti niinku tää kaveri. Lyödään tätä niin. No, sehän nauraa mulle, kun mä lyön sitä. Missä se statue on? Toi on tärkeä, meinaa tuhota. Vaan sen saarekki sun riittää mulle. Ai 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 ai. Ja. Se on pakko tuhota. Ai ai ai, kaikki viholliset vaan nauraa mulle oikeesti, kun mä oon niin satana paska. Mä en nyt viitis käyttää mun näkymättömyyttä vielä, koska toi rikki melkein toi satana. Patsas. Ah se, nyt pääsen sen, hyvä on. Toi oli oikeesti ihan saatanan kestävä toi satana. Toi statua. Mennään vähän lähemmäs. Tästä täytyy muistaa, että tässä ei ole kirouksia vielä yhtään. Oh no. Mä en oikein tiedä, mikä toi sähköjuttu on, mikä tästä tulee. Kun ei täällä ole mitään kiroustakaan vielä mun mielestä. Ai saatana. Okei, tää on vähän persoista. Jos täällä olisi rokuelite, niin mä olisin ihan vitun kusessa. Mut joo, siinä on ihan syynsä, miksi mulla on rokuelite. Mä en ajois ottaa rokuelite, ja se on ihan kaoottista. Okei, okay, käydään... Tossa on tommonen näemmä. Mulla ei vaan ole mitään muistikuvaa, se on tuolla. Se on.
Hieno homma, se löytyi heti. Ilman etsimistä. Mutta niinku huomasin, että mä kaaduin tässä aika muutaman kerran, mutta mä en oikein tajua, mikä toi sähköjuttu on, mikä tulee tossa kun noi näitä vihollisten välillä. Ihan tajua sitä. Eihän mulla on niinku on... Mun mielestä tässä mitään kirousta ole. Eikö siinä on toi? Eikö onhan? Mähän otin tuossa lopussa sen. Niin, se on se. Niin joo. Mähän otin sen. Silloin. Sitten mä sain valita Joo. Mä unohdin sen kokonaan jo. Johtuen siitä, kun se oli eka rundi. Joo, mutta me ei etsitä mitään muita sen enempää. Me otetaan nyt nää, mitä meille annetaan. Nää kristallit ja tälleen. Ja tässä on tietysti syy, minkä takia me otetaan näitä skilleihin vähän boosteja myös. Muussa tapauksessa otetaan kirouksia. Okei, okay, nyt on persestä. Mä tiedän se jo. Ihan siitä, että... Pöydyn seisoo näiden rinkuloiden päällä. No, se on omalla tavalla ihan jees, mutta... Ei silti ole. Mä tykkään tästä, kun sä oot näkymättä, niin nämä viholliset ei löydä sua heti alussa. Ne ei saa hakeutua sun niin kuin, luokse. Otetaan tosta pieni hyöty. Toivottavasti tälle ei tule mitään kovin pahoja vihollisia, koska... Mä en oo seisomaan tässä, saatana rinkulalla. Hyödä sitä vähän. Tuot tulee toi yks titun karse paskiaina, mutta... Keräänpäs näin, tätä vähän näkymättömyyttä. Noin, se kuoli siihen. Rinkulatehtävä on ihan kohta tehty. Nyt tsekata välillä hea ilven tilannetta. Okei, tää menee toistaiseksi ihan hyvin. No se meni siinä. Niin, ota vähän boostia. Mä en kattonut muuten yhtään, oliks tällä noita kristalleja. Mun piti niitäkin kyllä katsella tässä, kun... Tossa on tolle. Löytyy ihan vahingossa. Pääkallojen sijaan niin tutuks. Mut joo, en muista kattoo kristalleja. Tuolla olisi meinaa voinut olla. Mä oon vähän hölmä. Tein hölmästi tossa, kun mä keskityin niin paljon tohon sivutehtävään. Varmaan sen takia, kun mä mokasin sen ensimmäisen, niin alkoi ärsyttää. Mut se on hyvä tässä, että kun tää... On clearattu tää encounteri, niin jos sä kaadut sen jälkeen, niin sä menetät siinä kyllä aikaa. Koska sä tietysti siinä on tässä joku aika, kun sä vedät nää dungeonit, niin sä menetät aikaa, mutta sä et joudu maksaa sitä mitään kuoleman jälkeen. Sä et menetä sit muistaakseni mitään elämääkä, ainakaan minä en oo menettänyt. No mä luotan nyt, täällä ei oo missään enempää pääkalloja. Tuolla olis voinut olla kristalli, tai ehkä tässä huoneessa, mä en ihan varmaan, voiko tässä huoneessa olla. No, otetaan sitten se. Spectral Vengeance. No, teille kontenttia. Tuon mä vielä voin ottaa, mutta tää voi tulla olemaan aika tuskallista. Eli se on semmonen pääkallo, mikä seuraa sosista. Vihollisen, jos se on suhuin sämmet maahan instana. En suosittele ottamaan roguelitten kanssa. Tossa on muuten ammuksia, otan ihan varmuuden vuoksi. Tosta vähän... Siinä vähän tilat kaverille sähköä, mutta siinä vedessä niin te otatte enemmän damaakea. Täällä ei ole nyt mitään sivutehtävää tässä huoneessa. Katsotaan, ettei pääkalloja tuu. Tää on nyt vähän peleetä siitä. Tossa on spektra, tossa on tonne pääkallo niinku näkyy. On aika kestävä muuten. On oikeesti ihan vitun kestävä. Tää vois fuck off, asshole. Tässä ei kauheasti kannattaisi tähdätä tämän klassin kanssa, jos totta puhutaan, mutta... Anteeks? Mihin se meni? Mä tuun tarvii mennä Healialle lopussakin, että olen tärkeämpi nostaa tässä kohtaa pystyy. Mä en tiedä, mitä lopussa odottaa. Mä teen... Tuo taas tuli tommonen kuin ilmailla. Tää on nyt jo aika kaoottista ja mä oon sillä, että hei, this is very... Very hard! Mut joo, täytyy muistaa pysyä vaan liikkeessä. Se on mun klassilla tällä hetkellä tosi tärkeetä. Mä unohdin sen vaan. Eli ei saa paljon tähdätä porukkaa.
Täytyy kyllä katsella näitä spektraalskulleja. Ne tulee mennä hitaasti, että ne kyllä näkee. Siis toi tynnyri vaan räjähti niinku tossa ihan sen takia, koska minä... Antakaa sitä sähköä mulle, niin mä saan vähän liikennopeutta. Kiitos. Suuks noin miakat edes tohon kaveri. Tää oot ihan vitun runkkeri, toi elite by the way. Tänne on kaikki kyllä eliteitä. Oho. Oho. Oloppa se. Ai, se kuolikin nopeasti. Mä ois tehnyt sille mitään. Okei. Okay. Tässä, kun on tappanut nämä kaikki vihollaiset, täytyy jo tosiaan olla aika tarkkana, ettei oo seiso missään vedessä, joka esimerkiksi on sähkössä, niin sä kaadut aika nopeasti. Sä et saa itseäsi ylös, ja jos sä haluat nopeennuttaa ja saada niin kuin pelastettua vähän aikaa tästä runista, niin sun pitää vaan tappaa itseäsi välittömästi. Tänään tässä on kaikki on kontiksessa. Otetaan tosta ammukset vaan. Mä voisin ottaa tosta jotain... damage-juttu ja critical damage, mikä helpottaisi, mutta... Mä en tiedä, haluanko mä ottaa. Mä haluan ottaa. Mä saan ihan näistä jo boosteja. Okei, no nyt tuli kaksi huonoa vaihtoehtoa. Otetaan sitten tämä. Mitä ikinä sitten tekikään? Voi ei. Onks tää tää huone? Ei, tässä pitää ruokkia tota paskaa. Okei, käydään täällä ihan ensimmäisenä, koska täällä saattaa olla tämä. Juuri sinua minä etsin. Ja no tää tuli erilainen tää... Tää. Sä et kyllä kauheasti välittänyt sitä. Tästä täytyy tappaa näitä tyyppejä aika nopeasti, koska mä tarvin noita... Katso kun nää lentää tonne ylös nää viholliset. Ah, tuolla on pallo äkkiä tänne. Ota se! Veli! Ota se! Tossakin on. Au, mitä sä vedät mua puoleen? Mennään näkymättömäks tällä, kun tänne satana iso mulla. Tää on joku elite. Persen reikä. Liikkeessä täytyy olla. Ja unohdan ne spektrauskulletkin vielä. Mennään tänne ylös. Pääsäks sä ylös? Okei, se tosta ihan varmuudeksi tollanen. No kykloopit on kyllä semmosia haistan vittu vihollisia. Niitä mä vihaan jos jotain. Niitä mä vihaan niinku oikeesti. Siihen on kyllä ihan syynsä. Tää on vähän ilkeä homma nyt niinku... Toi ei kyllä ole kuolema. Apua. Ei olis lähellä! Näkymättä, jos tuollakin olis tollanen. Loppuu aika vaan. Mä tarvisin niitä tulipalloja. Äkkiä tänne. Vaikka mä sitä edes. Mä en ehtinyt sitä kristallia mennä hakemaan. Mä yritin mennä hakemaan sitä vielä. Tuolta nurkasta tekin varmaan näitte sen tuolla. Mut, no, mä sain sivutehtävän edes. Jos ei muuta. Vähän nyt harmittaa. Tähdätään aina täydellisyyteen. Mä tiedän, että se on oikeesti tosi vaikea tähdätä tässä täydellisyyteen, kun tää on tämmöstä kaoottista. Ja tän kuuluu olla. Mutta... Siinä vaan testataan itseänsä, että miten kykenee hoitamaan ne hommat mahdollisimman täydellisesti. Tässä on tämmönen. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, missä tää pääkallo on. Eli sulla tässä, se oli tossa jo. Onks tuollakin pääkallo? Tällä kertaa tuolla ei oo, vai? Nope, ei siellä oo sitä pömpeliäkään, mistä tota... Tää vauhtia aika. Otetaan ne. Vaikka me nyt pyritään saada nopea aika, niin me yritetään suoriutumaan pääasiassa tässä hyvin sen sijaan, että se aika olisi supernopea. Koska siellä ajalla nyt oikeasti ei ole mitään merkitystä. No okei, on siellä vähän pidemmän päälle, jos vetää useita rundeja, mutta... Tulee tosta nyt vissiin yksi kristalli tuhottua. Tosta saa nämä enemmän kristalleja tosta arkusta. Tosta saa. Mä en tiedä, miten tosta pienestä saa. No, otetaan nyt niitä sitten taas, kun... Siinä on nyt varmaan suurin osa... Tutki. Varataan asiat vielä varmaan. Seuraava. Mikähän tehtävä? Please, että passaan tuhoaminen. Anna sellainen. Mä vihaan tää paikkaa.
Ja sit on näitä isoja jättiläisiä vielä ja ne on tuolla niinku piilossa. Mä en niinku voi tehdä mitään niille. On tuolla tuolla nyt. Menen tonne sitten paikkaan. Kuollut vielä. Kuollut. Joo, mä etsin niitä timantteja, ei siis mitä on, tai kristalle kvartseja. Oh no! Se vaan niinku tuli siitä ja sanoi, hyvää päivää ja löi mua niinku kerran. Okei. Okay. Hän vaan niinku spawnaa mun viereen ja heti hakkaa mua. Aika vitun perässä sitä, to be honest. Näkymättöistä täytyy laittaa päälle nyt, tai ei koskaan. Noin viholliset niinku on. En mä nähnyt missään nopeasti katsottuna kvartseja tänään, mutta nyt tonne kauas. Siis noin on tuolla jossain 100 kilometrin päässä, kivaa tälleen. No, se on ihan hyvä omalla tavalla, että on siellä, mutta kun ei nyt palvele oikein tässä tapauksessa mua. Tuolla alhaalla voisi olla kvartsia. Ehkä katsotaan nopeasti. Hello. Ei ollut kvartsia. Ai. Ei muuten, mutta toi sähkö häiritsee ihan saatanasti niinku oikeesti. Jos mä menen siihen väliin, niin... Niin latan ihan vittunen damakea. Joo, menkää siihen, just noin. Tässä näkymättömyydestä on oikeesti ihan saatanasti. Ja sait tehtävä tehty. Lyödään sitä nyt kerran. Ja siis paljon paskaa, kun damakea ottaa. Kaveri, sä oot vähän kestävä. Can you just die? Anna joo, ei sun tarvitse kuolla. No mä olis halunnut käytsä kuolla. Ainakaan helposti. No siinä kuoli nyt sinne jotain luurankoja, niin tuli tehtävä tehdäksi. Oh well. Mä odotan innolla sitä bossia, mikä tässä tulee. Täytyy katsoa nyt noin. Valti mä nyt haluan ainakin katsoa. Se on pääkalla. Muistin on hyvin. Vielä yksi huone pitäisi vetää ja sit voidaan saada ammukset taas täyteen. Katsotaan, ettei tänne jäänyt mitään noita kristalleja taas. Ei niitä nyt kauheasti ole jäänyt minnekin. Meillä on ihan hyvin tota tullut. Hei, tästä saa tota... Tätä tämän hetki tässä aika. Oh well. Mitä siellä huutaa? Joka vika huone. Tätä paikkaa mä kyllä vihaan. Jaa, ennen kuin aika loppuu tota... Auts. Toi sähkö sattuu ihan saatanasti meikäläisen. Älä tulee lähemmäs, pysy kaukana. Tästä täytyy sit vaan pitää kiirettä, koska... Tota... Ah, tossa on tollanen. Sinut minä haluan. Paitsi, että se nyt oikein... Oh, no. Oottepa te oikeesti kestäviä. Pysy on noin kestäviä. Ouch. Ai. No on oikeesti ihan saatanan kestäviä. Mitä vittu. Mä en näe kunnolla mitään, mutta... Okei, tää on varmaan ihan helposti hoidettu, jos... Näkymättömyys. Kiitos. Mä kyllä, aika kyllä kerkee loppumaan. Ennemmin. Okei, täytyy saada tästä kaikki hyvät irti. Mitä näiden kestävyydellä tapahtuu yhtäkkiä? Joo, ei tarvitse yhtään. Mun ammukset loppulegit. Tän takia mun olisi täytynyt ostaa... Oh, kattokaa nyt tätä! Kattokaa tätä merta ja mun pitäisi ammuksia kerätä täältä jotenkin. Epätoivoisesti. Tän takia mun olisi pitänyt ostaa enemmän, jos olisin saanut. Ei, mä en kyllä onnistunut tätä. Mun aika loppuu mennä kohta ja... Mistä? Meniinkö iskee vaan tuolta muuhun? Ihan vitun hauska juttu. Mä sulla, hei sä oot siinä. Siis tota mä yritän ampua tota kaveria. Okei. Okay. Mä ammutan näitä pieniä, niin me saadaan ehkä tää vedettyä. Niin chanssi on. Yes. Joo, mut siis tätä mä meinaan, että... Mulla ei yleensä meinaa ammukset loppuu, kun mä vedän tää normaalisti. Tossa on tota toi. Kivaa, tossa on tollanen. Äkkiä, ei, en mä ehdi. Joo, sieltä tuli tommonen paska, mikä seuras mua, niin ei sillä voi mitään. Mulla oli äsken 5 elämää ja... Mut joo, mä mokasin ton itse. Omalla tavallaan, mut siis mun mielestä tää on typerää, että kun toi encounter on ohi, niin noi ei katoa tästä. Noi pitun
kirousjutut tai mitä ne nyt onkaan, koska noihän liittyy tuohon kiroukseen. En menettänyt elämää ja fiili nolla. Juuri näin, mutta mä haluan mennä katsoa nyt missä se kallo oli. Nopeasti tässä. Se oli jossain tuolla ylhäällä. Mulla on sellainen muistikuva, että se on tuolla ylhäällä jossain. Jep. No, se meni hyvin, mutta siis... Ne oli oikeesti ihan pitun kestäviä. Mä olin sanonut, mitään helvettiä. Mutta mun täytyy tehdä muuten tämmönen vaihto tässä varmuuden vaksi, koska mä en tiedä mikä bossi sieltä tulee. Mun täytyy olla tää ase nopeasti saatavilla. Että mä pystyn laittamaan vihollisen soakeliin. Asa. Okei. Okay. Eiköhän kaikki kristallit on melkein kerätty. Täältä vielä pitää katsoa, että täällä kuoli porukkaa kanssa. No joo, ei läheskään ollut kerätty. Tulee kauhean määrä. Mut joo, tässä niinku huomaat, niin tässä testataan itseäsi ja sitä, että sun omaa selviytymistä. Sillä ei ole mitään merkitystä oikeastaan, että... Niinku... Ja sun statsit on, tai on sillä merkitystä, mutta siis silläkin on tosi paljon merkitystä, että miten sä itse pelaat sen. Ja Roku Elite! Roku Elite. Mitä jos ei? Mä sanon, että mä otan sen tosi silleen merkitys varmaan tässä kohtaa kauheasti. No bossilla itse asiassa on sillä muuten merkitystä, koska mä en tiedä mikä bossi siellä odottaa mua. Okei. Okay. Otetaan täydet ammukset ainakin, niillä pitäisi pärjätä. Oh boys. Oh boys! Mulla on väärä se. By the way. No, onneksi tää on aika helppo sillä lailla niin nää bossina. Niin tää on oikeesti aika helppo, jos on kunnon noi varusteet. Täällä on vaan toki näitä vitun näitä paskia siellä sitten, mitä pitää varoa, niin se on se ehkä pahin. Nää häiritsee vaan mua täällä saatana. Nää tuhlaa mun ammuksia käytännössä. Mä teen niinku mitään muuta täällä. Mä haluaisin keskittyä niinku tohon bossiin. Aha, ja sit niistä tulee just näitä pääkalloja, mitä mun pitää tuhota. Koska... Ai niistä tulee noita, joo. Oi saatana! Kappasit tänne sieltä. Tohon mä en saa mennä, se on varma juttu. Okei, sit ammutaan vähän tällä. Täytyy vaan toivoa, että ne on runkkarit. Oh-oh. Oh. Mitä helvettiä? No joo. Outs. Okei, susta on ehkä nyt tällä kertaa jotain hyötyä jopa. Okei, mä ehkä saatoin ottaa vähän liian haastava. Mä myönnän sen. Ei se mitään. Ja sit lähti toi jo pois. Voi... Ai saatana! Aha, ei se, en mä ehdi. Joo, noi modifierit on tässä mun loppuni ehkä ennemminkin, koska noin modifierit on ihan kreisit. Siis toi alue, kuvitelkaa jos mulla ei ole sitä näkymättömyyttä, kuvitelkaa kuinka kaoottista tää olisi. Tässä on syy minkä takia täytyy miettiä paljon pystyy kestämään näitä niin kun, näitä modifiereitä, kuinka paljon pystyy ottamaan. Tässä kohtaa täytyy katsoa, että aseet on ladattunut. Itse asiassa... Laitan mä tyhjänä kuitenkin tätä kollippaa, niin mä laitan mieluummin tän. Vieläkö se on tuolla ja kukaan ei huomaa mua, niin se on pakko tehdä tälleen. Noin. Tai jostain kilpeä taas vaikka. Ei vaan se ei oikein niinku... What? Onks se jotenkin noin kestävää, miksei se nyt ottaa damaakia oikeesti?
Mä ymmärrän siis niinku ton kestävyyden tavallaan joo, mut siis mitä helvettiä. No teitä mä en kaipaa, se on varma. Hyvä. Mitä sieltä lähti se pois nyt jo? Joo, ei, tää sähkö on liian vahva, tää on liian vahva. Mun täytyy saada nopeampaa noin. Tää tekee vaan noita vitun. Tekee noita. Mun pitäis vaihtaa toi ase. Mä oon vaihtaa sen jäähän. Toi oli moka. Mä mokasin nyt. Siis toi ei vaan kuole, toi mulkku. Mulla ei kyllä ole mitään jäädamake boostia, että siinä mielessä tää on vähän haastava. Mä en nyt muista, oliks jää vai myrkky tohon paras. Eli onks mulla jääaset täällä? On, se on kolmantena. Mun pitäisi hyödyntää kyllä sitäkin, ainakin yrittää, koska musta tuntuu, että jää on nykyään tehokkaampi. Tässä kohtaa meidän täytyy osata käyttää oikeita aseita, se on tää idea vähän niinku. Mut se, en tiedä, auttaisi sitten, niin siitä en tiedä. Tää näkymättömyys, jos olisi pidempi, sekin vaan helpottaisi, mutta mä en tiedä, haluuks mä sitä pidentää silti. Jos mä epäonnistun tän, niin mä epäonnistun tän, mut se johtuu taas siitä, että mä oon itse vaikeuttanut tää liikaa noilla kaikilla epämääräisillä paskoilla. Vaan muistaa, missä toi jääase on ihan varmuuden vuoksi. Tää on väärä ase taas, mä en idiootti. Tää pitää saada pois tosta. Mä en saisi tähdätä oikeesti, se niinku häiritsee, mutta kun mun pitää katsoa sivulle myös tällä, niin se on ihan ärsyttävää. Joo, mä vittin ampuu enempää, koska... nyt. Okei, okay, on tämä. Noin. Ottaa jäästä damakee, ihan nice. Täytyy hyödyntää se. No se meni vielä tohon. Oh my god. On muuten päästä tonne jotenkin. Jäällä voittoa vai jäälläkö? Ei. Jäälläkö voittoa? Kyllä. Ammukset vaan loppuu tällä hetkellä. Se on ongelma. Se ei mun mielestä näitä miakkoja heittele enempää kai. Ne miakat kai ehkä katoo. Mut mä tarvin oikeesti ammuksia. Niinku ihan oikeesti. Antakaa niitä vitun ammuksia, saatana runkkarit. Mä tarvitsen niitä. Mä menetän niitä saatana enemmän kuin saa. Jos mä kuolisin nyt, mä saisin ammuksia takas, se olisi ihan järkevä pelaus. Saaks tää ukko juosta niinku oikeesti? Mä toivon, että nää pienet paskiat vaan niinku loppuis. Mä sain ammuksen nyt takas. Paitsi että. Okei, okay. Let's go. Nyt tämä päälle. Tää. Noin, sitten tämä ihan vitun nopeasti, se ei näe mua. Se heikko kohta on tossa, mä en tiedä, pystytkö mä ampumaan siihen, jos pystyn näin. Ja se oli siinä. Ja kaikki vain sen takia, kun käytin väärää asetta. Mutta te huomasitte sen kyllä, että kuinka paljon mä tein silti damagea loppujen lopuksi siihen sähköaseellakin. Että sillä pärjää kyllä ihan tavallisesti noin. Niin kuin tuollaisissa paikoissa. Noissa tavallisessa huoneessa, missä mä äsken olin, tähän kului ihan turhaa aikaa vaan sen takia, kun mä kuolin ja käytin väärää asetta. Mutta silloin, kun mä tein sitä yhtä videota, missä mä
tapoin tämän bossin, kun se oli niin kovin vaikea, niin tota... Niin mähän joudun siinäkin vaihtamaan asetta. Ja siinä on ihan syynsä. Tyyppi edulla on merkitystä tässä. Sillä niin kuin eli sillä elementaalilla. Että auttaako se niinku... Vai niin kuinka paljon sitä hyötyä. Sähköllä ei ole niin kuin tyyliin mitään etua. Jos me katsotaan näiden aseiden etuja tästä esimerkiksi nopeasti, niin sähkön etu 175% niin kuin damagea kilpiin. Mutta sitten nämä muut, niin kuin näette, mä en tiedä, onko nämä muuten laskenut. Nämä saattaa olla ehkä laskenut enää normaalisti, jos 70 mun mielestä kai. Anyways, tässä otetaan nyt nämä, mitä täällä näkyy. Niin katsotaan niitä lukuja. 125 armoriin myrkky. Niin. Tää nyt ei ollut huono. Mä sain boneen ihan hyvin damagea flessiin. Ja damagea. Mä en tiedä vaan, että mikä tota... Katsotaas. Joo. Boneen se 115%. En mä tiedä, mutta jäästä se kyllä otti ihan hyvin damakea. Mä en tiedä kyllä miksi. Mä en tiedä sitten, mitä toi oli, kun sen healttipaari. Niin kuin näette, niin 70% flessiin. Jos toi olisi ollut flessiä, niin mun ei olisi pitänyt saada tuohon juuri ollenkaan damakea tuolla sähköasella. Mutta mä en oikeasti voi sanoa, mitä se oli. Musta kyllä melkein tuntuu, että se on luutava ihan tämän perusteella, mutta... Mutta me tiedetään se, että valkoiset baarit on luuta, ainakin useimmiten, niin keltaiset on armoria. I don't know. Tämä peli on vähän tämmönen, mutta huomaatte. Mutta huomasitte selkeästi sen, että miten toi vaikutti toi jääase selkeästi tehokkaampi. Sähköaseella, niin kuin sanoin, niin sain hyvää jälkeä silti. Sitä ei voi kieltää todellakaan. Sain hyvin sitä siinä kyllä damakea, mutta se ei vaan riitä. Se ei aina riitä. Sulla täytyy olla se tyyppi etu. Välillä täytyy osata pelata järkevästi tilanne. Tässä meni 30 minuuttia. Miten tää on mahdollista? Okei, mä ymmärrän, mä hypöitin tossa äsken paljon ja sitten mä strukkaasin bossissa erityisesti. 50%. No joo, 20%. Meillä oli 3 hard-kursseja siellä. Ei ollut siis, sori, 2 hard ja 1 medium, vaan. Me ostettiin ammoja kerran. Ammoja olisi saanut oikeasti olla enemmän. Mä olisin ostaa niitä 2. Se nyt ei ole ihan täysin välttämätöntä. Niin kuin huomasit, tuossa bossilla mä pärjäsin noin 300 ammuksella kuoleman jälkeen. Mä vaan pelasin sen väärin. Sun täytyy vaan oppia sun virheistä yksinkertaisesti sanottuna. Eliteruumeja 6, side objektiveja 5. Ihan hyvä. Epäonnistuin sen yhden siis. Ja Wartseja 4. Ois voinut mennä huonomminkin. Olen tyytyväinen siis, että selvisin yleisesti ottaen siitä. Mutta bossi oli se, mikä teki tästä haastavan. Siinä vaan piti vaihtaa oikeisiin aseisiin. Ja se kun siis miettii tässä kohtaa vielä, että minkä takia mä käytin tätä myrkkyasetta, niin te varmaan huomasitte, että se muuttui harmaaksi vihollinen, niin se soakkas sen. Tämä ampuu 3 ammusta kerralla, joka tarkoittaa sitä, että siinä on isompi, paljon isompi chance soikata se vihollinen kuin esimerkiksi per laukaus, kuin esimerkiksi tällä, mikä ampuu 1 kerralla. Niin kun sä ammut yhden tämmöisen lippaallisen, mikä kuluu tosi nopeasti viholliseen esimerkiksi tällaisella, niin on todennäköisesti soaked. Sen jälkeen sä vaadit heti tähän siniseen aseeseen. Tässä, tai no, riippuen bossista. Mä en käytä tätä niin kuin yleensä missään, pikkuhirviöiden tai tommosen minibossien tappamisessa. Mä pärjään ihan hyvin tällä. Toki jos mä haluaisin vetää nopeita runeja, niin totta kai mun pitäisi käyttää tätä. Se on niin kuin, vaan valittava fakta. Tähän nopeennuttaa. Ja tyyppiedun hyödyntämistä, niin, tai kun harrastaa, niin siitäkin on oikeasti etua. Mutta sit mä vaihdoin siihen jäähän sen takia, koska mä huomasin, että toi sähkö ei tehoa. All right. Eli nyt me katsotaan aseet, me käydään statsit läpi, ja sitten me katsotaan, mitä me saadaan palkinnoksi. Me katon nää nopeesti ja... No, tuolta tulee tuo Ribuls. Mä tarvitaan.
Noin ne myydään pois. Elikkäs, me saatiin 24 000 kristalle. All right, statsien vuoro. Noin. Elikkäs, niin kuin mä sanoin, me käydään nämä mahdollisimman nopeasti läpi. Mä sanon tiettyjä asioita. Pieniä ekstra tietoja kyllä mahdollisesti, jos tulee mieleen. Mutta aloitetaan Whisper of Rotista, joka on ihan siis tämän... Tämä siis nostaa elemental damagea. Yksinkertaisesti status-effektin elemental damagea. Sitä enemmän tässä on prosenttia, sitä enemmän sitä damagea. Se on hyödyllinen, koska damage on hyödyllistä. Ja sitten meillä on tämä, mikä nostaa status effect chancea ja nostaa status effect durationia. Ja koska jos meillä on status effect elemental damagea, niin totta kai tämäkin on silloin hyödyllisempää, jos se aika on pidempi. Meillä on kolme. Periaatteessa nämä voisi vaihtaa päittäisiin, jos haluaisi, mutta koska mä halusin, koin, että tämä ei ole niin hyödyllinen, mä otin, no, laitoin sitten mieluummin pisteen tähän loppujen lopuksi. Elikkäs kun mä teen critical hitsejä viholliseen, niin siinä on chanssi, että spawnaa Poison Box Spiritti, joka tekee siis Poison Ability damagea. Ja se hakeutuu siihen viholliseen. Siinä on, tässä sanon sen verran, että siinä on 20% chanssi spawnata joka kerta, kun mä teen critical iskun. Mä en muista, koskeeko se kumppania, ei vissiin taidakaan. Ja, mutta tässä päästään just siihen, että tämä Ghost in the Shell, tämä oli virulensa. Ghost in the Shell kompottuu hyvin mun abilityn kanssa. Tämän. Me mennään tähän myöhemmin. Vielä, miksi se kompottuu tämän kanssa. Tämä on killskilli Raid Mail. Kun sä tapaat vihollisen, niin sä saat vähän sun vardias takaisin. Se on omalla tavallaan selviytyisen kannalta ihan jees olla tämmöstäkin. Onko se pakollinen? No ei ehkä välttämättä. Sitten meillä on tämmöinen, mikä ei ole pakollista, mutta koska me tiedetään, että fire rate vaikuttaa DPS:ään, niin me saadaan fire ratea tästä skillistä. Muistakaa sitten tässä kohtaa, että tämän Chaos Jumperin noi bonukset tai noi pisteet, mitä me ollaan saatu niistä skilleihin, ne näkyy tässä. Eli nämä ei välttämättä oikeasti ole tälleen. Ne on. Tämä mun mielestä, mutta tämä ei taida olla. Mutta ei mennä siihen, ei keskity noihin numeroihin sen enempää ihan syystä. Ja sen lisäksi, kun sä vaihdat asetta, niin toi fire rate tuplaantuu hetkellisesti. Mutta mä en vaihtele asetta, joten mä en saa sitä bonusta juuri ollenkaan. Paitsi tuolla bossilla, niin kuin huomasitte, niin tuossa bossilla mä hyödyn kyllä tästä. Ja se on totuus. Ja se on ihan aiemmin hieno, koska fire rate on enemmän DPS. Tämä damage per second. Tulee se Hex Machina. Ja sitten meillä on täällä Flawless Edge. Eli sä tytet damagea sen perusteella paljon sulla on sieltiä. Enemmän sieltiä, enemmän damagea. Vähemmän sieltiä, vähemmän damagea. Sen takia ei kannata ottaa damagea. Ja sitten tässä meillä on Pock Downi. Eli tämä skilli, joka aiheuttaa sen soakiden viholliseen, että kun sä teet non-status effect poison damagea. Eli toisin sanoen, jos status-effekti ei aiheuta tätä, poison-status-effekti ei aiheuta tätä, niin siinä on mahdollisuus, että vihollisesta tulee soaket, tai se saattaa siinä lähellä olevat viholliset soakata myös. Ja soaket viholliset ottaa sähkö- ja jäädamagea enemmän, mutta tuli damagea vähemmän. Tuossa te näette noin prosentit itse, niin mun ei tarvitse sen enempää selitellä, mutta niin kuin huomaat, että se chanssi kuitenkin on aika pieni, että se on 10%. Eli, mutta miten me saadaan aktivoitua tämä kysymysmerkki? Emme käytetä myrkkyaseita pääasiassa. No, siinä on ratkaisu. Bog Downiin auttaa Ghost in the Shell. Koska nämä kompottuu kaikki todella hyvin, tämä ja tämä. Tämä mahdollistaa, että mä saan poison damagea tehty vihollisiin ja välillä satunnaisesti aktivoitua Pock Downin. Ja tämä sitten mahdollistaa sen, että mä saan mahdollisimman paljon critical damagea, että mulla on mahdollisimman iso chanssi saada näitä, miksi nyt kutsutaan, poison box spiritejä. Tämä mahdollistaa sen. Mutta ei sitten sen enempää sitten, mä en tiedä, mun ajatus saattoi katketa tuossa vähän, mutta mennään siihen vielä vähän myöhemmin.
Toivottavasti teille ymmärtämään. Sitten meillä on Amped Up. Ja kun mä teen viholliseen Lightning Status-effektin, niin mä saan liikkumisnopeutta, joka on siis tälle mun klassikon paljon ihan hyödyllinen. Senkään mä saan maksimum vardia, tai siis vardia takaisin. Lyhyesti sanottuna. Niin kuin huomauttaneessa mulla ei mitään. Tässä voisi olla, mutta sitten toisaalta mä kokeen, että mä tarvin siihen. Tässäkin voisi olla, mutta mä käytän sähköasetta pääasiassa, niin se poison damage menisi aika hukkaa, koska niin kuin huomaatte, että mä en juurikaan vaihtele aseita, mutta kun pakon edessä. TLDR, vain pakon edessä vaihtelen asetta. Sitten meillä on tämä. Kun mä teen poison status-effektin viholliseen, johon yllätys, yllätys vaikuttaa tämä. Ja tämä auttaa siinä. Tässä on ainoa, miten mä tosiaan saan poison status-effekti. Ellei sitten ole joku tynnyri, mikä on myrkkyä jossain vieressä, jos semmoisiakin tässä oli. Mutta anyways, kun mä teen poison status-effektin viholliseen, niin mun critical hit damage nousee. Ja se, mitä mä unohdin muuten sanoa, niin tämä skilli stäkkää. Mä unohdin sen mainita. Tää stäkkää, ja niin stäkkää myös tämä toksisidikin. Companion damage ja action skill damage. Action skill cooldown rate myös. Että se on... Se auttaa silloin tällöin. Eniten se varmaan auttaa silloin, kun mä näkymätön, mutta... Mulla on silloin action skill käytössä, että se, siinä on vähän sen pieni ristiriita. Silloin kun mä hyödyn tästä tosiaan eniten, action skill on käytössä, mutta kyllä välillä niitä pääkalloja tulee sitten, jos tulee kriittisiä osumia. Että lähinnä mulla on tämä käytössä critical hit damagein kanssa, tai siis takia. Ja, no companion damagestakin on vähän hyötyä. Mä olin kokonaan unohtanut sen, että miksi se hyödyttää mua, mutta se selviää teillekin kohta. Okei, sitten on tämä, mikä laskee sun max healthia, mutta nostaa sun max shieldiäsi. Ja sitten sen sijaan, että Dark Magic Damage antaisi sulle healthia, niin se antaa sulle vardia. Normaalisti se antaa tosiaan healthia sulle. Dark Magic Damage, se on sellainen leech-tavara tavallaan. Niin. Ja sitten me päästään tähän viimeiseen. Eli kun mä teen vihollisen status-effektin, niin siinä spawnaa Spirit Swarm Companion. Huomatkaa, Companion. Jossa päästäänkin sitten tähän, että tämän pitäisi nostaa myös sen damagea. Tämän skillin. Eli tää oli tosiaan Restore the Veil, ja tämä on Spirit Swarm. Ja sit se etsii vihollista, se Spirit Swarm Companioni. Ja se tekee niihin status effect damagea, se riippuu ihan mikä elemental tyyppi se on se Spirit Swarm, niin se tekee sitä damagea. Ja loppua mä en oikein osaa selittää muuta kuin sen verran, että se pystyy jotenkin uusiutumaan. Se uusiutuu jotenkin, kun sä teet niin kuin, kun tekee status effectin uuden. Ja uplink stronger status effect, full represent, joo, mä en vielä niin kuin oikein ymmärtänyt, miten se toimii, mutta sä pystyt tosiaan pingaamaan, eli käskemään sitä Spirit Swarm Companion ja menemään vihollisen luokse. Anyways. Mut joo, tästä on se, mistä ei kannata kauheasti huolehtia. Se käyttää vain yhden pisteen, ja se aktivoituu automaattisesti, se tekee hommansa ihan varmasti. Mä tykkään tästä henkilökohtaisesti. Se on hienoa, että mulla on tämmönen, koska mulla on Spirit Swarm, se on Spirit Swarm Companion, niin se niin sen periaatteessa pitäisi nostaa companion damage. Se, että nostaako se, mä en voi sanoa varmaksi. Mutta hyödyn mä tästä jonkin verran kuitenkin tästä skillistä. Mä en semmosia testejä mä en lähde tekemään, enkä mä pysty oikein tehdä niitä olla ihan lähes mahdoton testa. Onko rehellisesti sanottuna. Dummeillahan ei spawna Spirit Swarm Companioni. Eikö? Itse asiassa muuten mä en muista spawnaisko. No ei sillä ole mitään merkitystä. Mennään sitten tähän Dirty Fightingiin, niin ensinnäkin aloitetaan siitä. Eli tämähän nostaa vaan siis mun haamun critical hit chanceja. Siinä se kaikki on. Eikö se ole vähän tylsä? Sitten on tämä seuraava From the Shadows, mistä me puhuttiinkin tai mitä me osoitettiin jo aikaisemmin. Eli mun haamu menee niin siis tilaan. Viholliset ei pysty näkemään mua. Mä olen näkymätön. Ja kaikki mun damage, mitä mä teen, niin on automaattisesti critical hittejä. Mutta tuossa aikaisemmin sanoin, kompottuu hyvin tämän ja sitten tämän kanssa.
linkittyy vähän niin kuin toisiinsa. No aina critical hittejä, mutta ne on pienempiä critical hittejä, eli mä saan, mulle critical hittamakin laskee, kun mulla on tää päällä. Se näkyy tosta paljon, se laskee, se on se 25%. Se kestää sen defaulttina tuon ajan ja cooldowni on defaulttina tuo. Todella hyödyllinen. Pakko kyllä sanoa. Ja sitten meillä on täällä haste, joka nostaa melee attack speedia ja movement speedia. Ja kun mä teen taian, niin se tuplaantuu hetkellisesti. Onko tää kauhean hyödyllinen? No, ei välttämättä. Tää voisi olla oikeasti hyödyllisempi, jos totta puhutaan, mutta se saa nyt olla tossa. Speedi on aina kiva. Nopeus on nopeutta ja mä pystyn pitämään kiinni siitä, että mun hahmoni on nopea, niin se on mulle tärkeää. Tää ei kuitenkin mennyt huonosti, tää runi. Sitten meillä on Potent Poisons ja se nostaa status effect damagea ja status effect durationia. Joten niin kuin huomaatte, se kompottuu hyvin tämän virulensen kanssa. Toinen nostaa chancea ja durationia ja toinen nostaa damagea ja durationia. Durationia. Ja sitten meillä on Swift Death, eli kyllä, huette oikein. Sitä nopeampaa mä liikun, sitä isompi damage. Näinhän se menee. Seuraavaksi meillä on Exploited Weakness. Ja kun mä teen vihollisen status-effektin, niin se ottaa, vihollinen ottaa enemmän damagea kaikista lähteistä. Ja tää stackkää per uniikki status-effekti, joka tarkoittaa siis sitä, että jos on tuli, niin se on tässä tapauksessa 14%. Tää nyt on esimerkki. Jos on tuli, se on 14%. Jos on myrkky, se on 28%. Ja jos siinä on vielä vaikka sähkö, niin se on... Tästä on nyt taas 32 vai mitä se on? Mä en saa laskea 42, kun se on. 42% tai jotain sinne päin. Niin. Sen takia on tärkeää mulla olla käytössä useampi elementaali kuin vain yksi tai kaksi. Kolmehan on fine. Kolmehan mulla on tavallaan käytössä. Selviää teille kyllä myöhemmin. Katsotaan vielä nämä varmuuden vuoksi, että onko näissä mitään. Näissä ei taida olla. Täälläkään ei ole. No ei, siinä oli exploit ja weakness. Sitten siinä on elusive. Mä pystyn ampumaan ja sprinttaamaan samaan aikaan. Kyllä, tämä mahdollistaa sen. Ja sen lisäksi sitä enemmän... liikkuessa mulla on chanssi evade damagea. Sitä nopeampaa mä liikun, sitä isompi chanssi evade. Ja tässä päästään just siihen, miksi mä valittelin. Ehkä saatoin tuossa valitella vähän, että pitäisi päästä vähän niin kuin liikkumaan, koska tää vaikuttaa mun damageen ja tää vaikuttaa mun damageen. Mahdollisuuteen selviytyä, koska mä en vaadi damagea. Jos mä joudun seison paikalla, niin se voi olla dead sentence. Mutta hyödyllinen kuitenkin. Ja sitten meillä on viimeisimpänä, muistaakseni tuo viimeinen. Muita ei lasketa, koska niihin mä en ole käyttänyt muistaakseni mitään pisteitä edes. Viimeisimpänä meillä on Contagion. Mä osaan ääntää, että Contagion. En osaa ääntää. Fakta. Kun mä otan status-effektin viholliseen, niin siinä on chanssi, että se spreadaa läheisiin vihollisiin, se status-effekti. Jos siinä ei ole vihollisia lähettyvillä, niin sit se antaa siihen tyyppiin, kehen status-effekti meni, niin jonkun random status-effekti. Se oli siinä. Sitten siinä näkyy ne spread chanssit ja sitten se new status-effekt damage. Että se on... Koska tämä mun komponi kuitenkin, niin kuin status-effektinkin on olennainen osa tätä, ja hyödyllinen vielä, niin sen takia mä halusin laittaa tämä. Mä kävin mielestäni kaikki nämä nyt läpi, ja inventorikin mun pitäisi käydä läpi vielä nopeasti, koska mä unohdin sen mainita, mutta mä luulen, että meillä loppuu aika, niin käydät nopeasti nämä vielä läpi sitten. Mun mielestä mä...
painoa käy. Katsotaan vielä nämä nopeasti tässä. Tässä näkyy nämä prosentit, mitkä tuossa näkyy, mihin nuo vaikuttaa. Mun tapauksena vaikuttaa Whisper of Frottiin ja Bok, ei Bok, totemin vaan Ghost in the Shell damakeen. Ja sitten tässä taas Dirty Fightingin ja From the Shadows Sea. Mä oon yrittänyt balansoida niitä statseja vähän sen. Se näkyy myös rankin tota, jos kiinnostaa. Tosiaan, nää käydään kanssa nopeasti läpi sitten. Tässä nyt ei oikeastaan ole mitään enempää selitettävää oikeastaan, että tää nyt antaa pääasiassa mulle elemental damagea, jos mulla on toi action skilli päällä. Ja movement speedia ja reload speedia, kun mä lyön vihollista. Ne on ehkä kaikista tärkeimmät. Kaikista tärkein on kyllä tuo elemental damage. Sitten siinä on se alhaalla, mitä mä en osaa oikein selittää järkevästi, niin se skipataan. Ja sitten mun haulikossani on, mikä antaa 50% lightning damagea, kun vaan action skill on päällä. Tää on se, mitä mä käytän pääasiassa. Näissä nyt on vähän mitä on, näissä muissa. Tässä nyt on frost damage, niin kuin näkyy, mutta se on ihan hyvä, että siinä on se. Tässä mulla ei ole, koska mä en käytä tätä pääasiassa damagen tekemiseen. Tässä mulla taas on, kun mä käytin joskus sitä damagen tekemiseen. Mutta näissä on hyvä olla omansa noin. No kyllä. Ja varmuuden vuoksi. Ja sitten meillä on sormus, missä tässä tärkein on toi gun damage ja shotgun critical hit damage. Ne on ne tärkeimmät mulle tässä. Ja tässä on toinen sormus. Tässäkin on myös shotgun critical hit damage ja companion damage, mikäli sekäli toi nyt vaikuttaa siihen Spirit Swarm companion damageen, niin sitten tässä on kilpi. No tästä nyt tulee toi, aina kun mulla on healthi täynnä, niin mä saan 25% enemmän gun damagea ja critical hit damagea, minkä valitettavasti tuo From the Shadows vie minulta pois, kun se on päällä. Tavallaan. Mut se on ihan hyvä, se balansoi sitä. Ainakin siitä tulee se gun damage sitten. Ja toi kilpi on tosiaan aika iso. Mä halusin, että se on iso kilpi. Se on 14 tonnia. Se on tosi iso. Ja siinä on hyvät statsit muutenkin. Sitten meillä on tämmönen, no on tämä class modi. No, tää nyt on lähinnä Stabomancer powerin ja Blightcaller powerin noitten prosenttien takia. Ja sitten noissa killit, mihin mä saan. Eli mä nyt näytän vielä kertaalle. Eli mähän saan +1, +2 ja +2. Mä saan tähän +2. Ja sitten mä saan tähän +2. Ne on hyvät skillet oikeasti saada tuo +2. Ja sitten tähän +1. Tää on ihan decentti. Ja no siinä on maximum ward capacitykin, joka on ihan fine. Ja tykkään sit tosi paljon ability damage auttaa. Se ei nyt vaikuta oikeastaan kuin Ghost in the Shelliin mun mielestäni. Ja sitten companion critical chanssikin saattaa ehkä vaikuttaa siihen. Spirit Swarm kumppaniin on varma. Tosin, tällä antaa sulle yhden healthin ja sitten sä saat vastineeksi 150% ward capacityä. Ja ward regeneration delay laskee 50%. Sekin on kuva. Ja tää antaa sitten lightning damagea ja blightcaller poweria. Niin kuin näkyy. Tässä on gun handling ja ei ehkä semmoinen, mitä tarvii välttämättä. Ottaisin mielelläni ihan minkä muun tahansa tilalle. Tai sitten, ja sitten status effect chance 48%. Sekin on ihan fine, se on ihan fine. On se enemmän fine kuin toi gun handling. Mutta siis tähän tilalle, tämän amuletin tilalle voisi laittaa melkein minkä tahansa, mutta mä oon valinnut just tän, että kun mä käytän mun Taijan, niin mun action skillin cooldowni laskee 20%. Se, että onko se siitä maksimi cooldownista vai onko siitä sen hetkisestä cooldownista, mä en ole varma. Mun mielestä se on sen hetkisestä cooldownista. Eli sitä paljon, sitä enemmän on cooldownia jäljellä, niin sitä, niin kun, niin sitä aikaisemmin tämä kannattaa käyttää. Tietenkin se vaikutus on paljon suurempi, sitä enemmän on cooldownia jäljellä. Ja silloin kun action skilli on cooldownilla, niin mun spell damage on 30% enemmän. Mutta se on ihan täysin turha, jos totta puhutaan mun tapauksessa. Ja sitten tämän vaihdon on tehnyt hetki sitten, eli on ottanut
jääpuffmeisterin myrkyn tilalle saadakseni sen kolmannen elementaalin, joka siis vaikuttaa tosiaan tähän. Ei, sori, tähän. Jep. Pustamaan damagea entisestään. Tämä kestää 11,5 sekuntia, se on se, minkä mä halusin. Se antaa aseihin boosteja, tai ampumisen boostia, ja sitten antaa taikaan boosteja. Tuo lukee Pew ja Chap alhaalla. Mä en tuolla Chapilla tee kyllä yhtään mitään. Mä toivoisin, että mä saisin paremman, missä olisi vaikka se Shof. Mä en osaa sitä ääntää nyt. Mikä se oli? Mikä ikinä se sitten olikaan? Mut joo, tää on kyllä kyllä tosi hyödyllinen. Ja siinä oli varmaan, kävin mielestäni kaikki tärkeimmät läpi. Ja periaatteessa mun ei sillänsä tarvitsisi selitellä kauheasti noista, kun ihmiset itse näkee ne kyllä. Joten katsotaan nyt sitten tässä loppuun vielä. Nopeasti käytetään noin. Ja katsotaan saadaanko me semmoista sormusta, mikä mua miellyttäisi. Me otetaan ne kaikki tuosta maasta, sitten me vaan katsotaan tuossa repussa vasta. Miks mä nyt? Joo. Ei oo tilaa. Nyt katsotaan tässä kohtaa ne sormukset. Olispa enemmän tilaa. Tää on jossain alhaalla. Me etitään Ascenderia, jos sais shotgun critical damagea. Se on ehkä yksi tärkeimmistä saada. Joo, ei. En tarvi. Kiva, kun noita tavaroita tuossa maassa kohta miljoonaa, niitä on vaikea nähdä. Tuleeko sieltä mitään? Eli joo, tosiaan tässä kohtaa, jos ei jaksa katsella tätä luuttaamista, niin kannattaa lopettaa videon katsominen. Tässä ei tule mitään sen erikoisempaa enää. Ellei nyt tuu jotain äkkiseltään mieleen. Käänkö näin täällä alhaalla kaikki? Aika rivuulia. Mä tykkään kyllä tosta joo, spiella damage. Moro. Et tuli sniperiin kyllä critical damagea, mutta siihen se sit jäikin. Että mitä? Hetkonen. Nyt, stop. Mitä? 41,7%. Halo? Se on niinku... Toi on niinku, tää on ihan muuten kovaa silleen, mutta tässä niinku on, tässä, mitä? Tää on kovaa, mutta mut mä en hyödy niinku noista juuri mistään muusta sitten, mut kyllä mä saan pitää, koska tää on ihme. Mä en voi uskoa silmiäni. Okei, no, otetaan se sitten. Mä en oo koskaan nähnyt noin isoa numeroa kyllä. Siis oikeesti, tää on ihan järkyttävä, mitä? On tuplat. While health is less than 50%, joo. Harmi vaan, että mä en voi saada tätä efektiä, mutta toi itsessään tuo 41,7 kyllä kiinnostaa ihan helvetisti. No, emme Ascendedia saada. Niin kuin tässä näet, että primordiali, se on 20,8 ja tässä se on niinku... 41,7.
tuntuu, että tätä me ei tarvita todellakaan. Mä en pystynyt oikein sulattamaan tota, mitä mä näin. Se oli jotain niin kaunista. Noita kun sais tuplat olisi kovaa, mutta toisaalta... Niin, onko damage all in all? No ehkä tässä tapauksessa joo. Olisi kova, jos siinä olisi gun damage ja... Gun damage bonus eikä mitään spellejä. Toi taika on ihan turhaa. Joo, siitä tulee pieni boost. Jos vihollinen on mun lähellä, kun mä käytän mun tota buffmeisteriä, sit saa ihan pienen hyödyn, mutta... Siinä se kaikki sitten onkin. Tää tuli fulliin taas. En usko, että tuli mitään järkevää ja mukavaa tällä kertaa, mutta katsotaan kuitenkin. Eipä oikein. Joo. Tämä on primordialia kaikki. Miksi? Uskomaton, että mä menetin tässä vaan 2 elämää. No niin, nekin meni bossaseen. Vai se voinut kyllä menettää aikaisemmin. Ja... Kuolin kyllä vissiin 3 kertaa. Silti. Taas on täynnä. Mulla on reppuvainin täynnä. Mulla on niin paljon tavaraa. Turhaa siis. Mikäs siinä? Nostais sniperiin. Critical hit damage. Näistä varsinaista tarve. Voisin mä sen toistaiseksi pitää. En tarvi. Tarvi. Kahdeksan tonnia käyttämättä. Tää luuttaaminen on välillä hauskaa, välillä ei. Riippuu, jos oikeasti hakee jotain, niin se on ihan mielenkiintoista katsoa. Varsinkin tällä, kun on pitkän aikaa sormuksia luuttaillut, niin on ihan mielekästä. On class modia ja tota, kaulakorua ja buffmeisteriä luuttailtu viime aikoina. One bling to rule them all. It's just getting harder. Tää on ihanaa yrittää saada tavaroita tosta maasta. Siinä olis ensimmäinen. Täytyy katsoa, että myöhemmin, että haluanko mä käyttää sitä, mun täytyy itse vertailla sitä yksinäni, koska siinä on, mä menetän kandamake, jos mä otan ton käyttöön. Se on se ongelma siinä. Mä saan ability damage, jota mä en juurikaan tee sillä niin paljon. Täytyy ihan testata. Katsotaan nyt vielä varmuudeksi, että mä heittän sitä pois. No ainakin se on ascended. Ei voi sen puolesta valittaa, etten saanut sen mitä halusin, mutta... Se gun damage silti on yhtä tärkeä. Ellei jopa tärkeämpi. Pahan sano. Dun dun dun. Ah, reppu täällä. Mikäs siinä on? Oikeestaan mitään. Missä kaikki kandamaaket on? No siinä on kandamaake. Turhat statsit vaan. Roski. Eli? Ei olisi vaikeeta saada. Pitäis vaan mennä pois täältä ja mennä sinne automaatille, niin sieltä saisi sitten.
lootin palautus laita. No otetaan nyt tässä, jos mä saan. Mut voi olla, kun menee hermoja, mä menen hakemaan ne tuolta. No, taas täynnä. Niin paljon tavaraa repussa, että täynnä. No siinä olisi sitten tarjolla meleetä. On melkein niinku tää sama. No itse asiassa tää on malatavassa hyödyllisempi tässä. Tää itse asiassa on parempi. Tosin tää antaa kyllä ability damage enemmän. Tämä mikä tässä nyt on. Versus tämä. Tai no se on ability damage se base, mutta tää antaa critical damage. En tiedä, pahaa kyllä sanoa, kumman haluaisin. Jos otan käyttöön siis. Näin se oikein mitä. Siellä on se yksi nyt sitten. Niin kuin näette. Onko tää kivaa? Onko tämä kivaa? Hmm? Ei ole. Let's get the fuck out of here. Katsotaan mikä sieltä tuli. Mitäs roskaa sieltä tuli äsken sitten? No sitähän juuri. Okei. Mut hei! Tää video oli tässä. Ja tässä näytettiin kaikki mitä piti ja ehkä vähän enemmänkin. Mä en oikeesti muista, sanoinko mä videon alussa, että mä käyn myös mun repun läpi, mutta mä kävin sen kuitenkin. Joten kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään jonkun muun videon parissa. Ja minä tiedän, että tästä tuli pitkä video. Tästä ei todellakaan pitänyt näin pitkä tulla, mutta tosi paljon kiitos, jos jaksoitte katsoa tämän loppuun asti. Se nyt ei, mä ymmärrän sen, jos joku ei olisi jaksanut katsoa, koska siinä ei nyt ollut varsinaisesti mitään niin mielekästä. Jos on kiinnostunut nähdä siitä, niin kun, että mitä niin kun luuttia tuolta voi tulla ja millaisia statseja niissä voi olla, niin sit se on niille varmaan hyvä, mutta muille semmoisille, ketkä haluaa tietää enemmän ehkä klassin, niin kun, mitä, mihin mä oon laittanut mun pisteet ja mitä varusteita mulle on, niin se ei ollut varmaan niin mielekästä. Mut hei, se on morjestaa!